Eli jos tänne haluaa hoitoon, niin millä tavalla tänne voi tulla? No tännehän voi tulla sillä tavalla, että kävelee tuosta ovesta sisälle, mutta jos haluaa maksusitoumusasioita selvitellä ennen sitä, niin silloin on tultava oman kunnan päihdetyöntekijän kautta tai mennä katkon kautta ja ehtiä sitten sitä maksusitoumuksen kirjoittajia sieltä kautta, mutta meille pääsee myös itse maksavana, jos ja kun sitä maksusitoumusta ei julkiselta sektorilta saa. Ja me kirjoitetaan täältä semmoinen osamaksusopimus, josta pystyt itse vastaamaan. Mutta eikö toi hoito on aika kallis, että se on useamman 1,000 euroa, että onko se vaan rikkaille? Hoitohan on kallis, mutta tällä hetkellä vielä on voimassa tämä avajaistarjous 4 800 euroa. Ja jos se lasketaan vaikka yhdelle vuodelle, niin kuukausierä on ilman mitään. Se ei tule mitään muita kuluja eikä korkoa, niin 400 euroa kuukaudessa. Ei tarvitse hirveän paljon korkeaa matematiikkaa käyttää, että juomiseen tai pelaamiseen on mennyt kaikki, eikä ole jäänytkään. Inhimilliset kustannukset, niitä ei ole edes huomioitu tässä.